Mitä vasten pitää olla ihmisellä varpassa kynnet? Kun ei se kaiva jaloillaan maata eikä juokse hiljanteisella kalliolla niinku koira. Sormessa voi olla kynsi. Voi haroa tukkaansa tai vetästä ruoan hauesta tai suorittaa monta pientä askaretta. Mutta mitä tekemistä on varpaa kynsillä? Sukkaa vaan kuluttavat. Himalaja. Himalaja. Häh? Mikä? Saattaisi olla ihan tavallisen mukava nähtävyys, Himalaja. Himalaja? Niin. Aattele. Sinäkö meinaat sitä Ristijärven seutua? Siellä kun... Selemi. Se Himalaja ei nyt kyllä ole Ristijärvellä, eikä vielä Puolassallakaan. Vai ei? Minä vaan siitä, kun yhtenä kesänä oli tukkilaivalla töissä Roope Himanen ja se oli kotoisin Ristijärveltä. Tämä Himalaja on vaara, jolla on korkeutta lähemmäs 9 kilometriä. Mitä nyt parisattaa metriä vaille, niin sitä saapi tavallinen henkilö kurkistella pääkallella. Aattelepa, minkälainen nähtävyys se olisi tässä havukka-ahun vieressä. Olishan se. Vaan miten? Tästähän on Muurahaiskankaan kämpälle 11 kilometriä. Sehän mitattiin silloin raahelaistalvena. No nyt. Jos havukka-ahon kallion rintuukseen tehtäisiin oikein tosi vahvasta rauvasta julma isot sarhanat. Ja sitten pantaisiin Muurahaiskämpällä maa poikki. Noin 100 metrin syvyyteen. Ja sitten nostettaisiin tämä 11 kilometrin maalevy saranan varassa pystyyn. Loksautettaisiin niin kuin kaivon kansi 9 kilometrin korkeutta. Siinähän olisi Suomelle Himalaja. Loksautettaisiin saranoilla. Niin. Siinä olisi herroille ihmettelemistä. Herroille ihmettelemistä. Ootko Konsta tuntenut koskaan herraa, joka ei olisi semmonen ketku? Minä olen tuntenut monta herraa. Ketkuva ja reilu. Paras kaikista oli se diplomi-insinööri, joka oli tällä kerran koskee jakamassa. Minä olin sen kanssa punnihtemassa. Se oli suhtautuva mies. Minä kysyin siltä aivan rehellisesti ja avomielisesti, että kun minulla on pöllynsahun sivussa ikään kuin hanttityönä mietiskely ja erikoiskysymyksenä ollut Himalaja, niin eikö se insinööri... Vai erikoiskysymyksen? Himalaja? No, onhan siitä kouluissa tullut luettua. On niin. Siellä Himalajan alla, Tiibetissä, on maailman suurin luostari. Ja toiminnanjohtajana on Dalai Lama. Siellä asuu sikäli salamyhkäistä väkeä, että niillä vakituisena työmaana on rukousmyllyn väännänti. Niin siellä on hyvin ohut ilma. Ja vesi kiehuu siellä vähemmällä keitännällä, kun ilmanpaine on pienempi. Minä sanon, no siellä on varmaan kahvepuun kulunki pienempi ja yle jää muutakin keitettäessä. Sillä nyt jos voitaisiin ilmanpainetta keventää, niin kahve, liha, keitto, velli ja kaikki kiehuisi nopeammin. Arvaa se, mikä polttopuu säästö siitä koituisi ja hyöty ihmisten. Ja ilmanpano kevenisi ihmisten harteilta. Ne kun atomisärkijät aina sillä sovalla ihmisten mieliä painat. Vaan oliko se aivan tavallinen herra, tämä suhtautuva? Joo, sinä tarkoitat erästä robleemia. Erästä merkillistä ilmiötä maapallon kuperlapinnalla. Saatana. Mitä roppu? Ilmiötä. Että mikä on se normaali se herra olemus?
Saha viepi vinnu. Pitää ne parannella sahan lavia. Kaa. Samallahan minäkin. Ettäkö herra olemus? Aivotyö. Se on väkiraskasta työtä. Minä voin sen kokemuksesta sanoa niin kuin tiedät. Aina kun on vähän isompi probleemi ratkennut, niin väsyksi on lyönyt. Lamaksi. Rokulipäiviäkin on saanut viettää. Viimeksi yksi sen Himalajan takia. Ai senkö takia olit kipiä? No sen. Katohan. Herra käy koulut. Mitä nyt 18 vuotta. Pää on pullollaan tietoa. Lukenut tuhannet kirjat. Ja aina tietää, että ei se on niin, eikä se on näin. Niin se on elämä huolta ja murhetta täynnä. Ja sen pitäisi järjestää malliyhteiskunta. Rakentaa sillat, lähettää junat, ettei ne törmää nokitusta. Sen pitäisi periä verot jokaiselle mieliksi, hoitaa ulkopolitiikka. Se on hirmuinen riski. Vai jos herra on riski, se kestää. Elä sinä, Anselmi. Kerran yksi jätkä sanoi, että herrat on yhteiskunnan loiseläjiä. Niin minä sanoin, että ei pidä typerehtiä aika miehen. Toinen työhelee aivolla, toinen hauvislihaksella. Ja se on selvä, että herrallakin on epäonnea askareissa. Sen minä olen huomannut, että jos herran pää vaan kestää maapallon ala-asennossa, niin siitä on hyötyvä koko yhteiskunnalle. Sen ponnisteluista. Niin kuin tämä Himalaja-insinööri. Niin, se Himalaja. Kerropa lisää. Otan. On niitä toisikinlaisia herroja. Kerran Oulussa minä menin joen rannalle puistoon. Istuu mun penkille hieno herran viereen. Silmäni sattuvat se herran keppiin, joka olikin vähän etevä, täynnä helaa ja koristetta. Minä kehasin, että se voi olla iso töinen tuo teidän keppi. Ahaa, minä ajattelin, se on mehtämiehiä, kun lintuja vahtan, minä yritin. Siellä niitä olisi heinäsorsia, väkijäinen porukka. No sitten minä arvelin, että se pelkää metästyslakia, niin minä kuiskasin luottamuksella. Vaan minkä tähpä niitä ei saisi, kun käläkäjästä. Iltapimmellä tulee haulikon kanssa ja losauttaa. Salolla ovat ilmoisen ikänsä ampuneet, kun vaan hollille tulee. Ei vastaa. Silloin minä älysin, että sehän on huono kuulonen ja karjasin, että paljollako tömösiä tuon kepi? Niin lähti kuin rosvoa pakko. Noloksi se minut jätti. Toista vuotta oli sen jälkeen kylmänä kaiken sortin herroille. Että pakkasen puolelle meni herra olemus. Niin sinä, Anselmi, hiihität. Vaan viime kesänä, kun oli paljon lakkotoimintaa, niin minulle selvisi tämä arvotus. Normaali se herra olemus on kuin voikukka. Ei se keltainen, vaan se pallo, jossa on harmata höytyviä. Voikukka. Häh? Niin. Se pallo, jossa on harmata höytyviä. Voi kukka! Pellenäkö minuun piät? Asia ei tietenkään sananmukaisesti ole, niin vaan se on vertaus. Voi kukka! Elikkä niin kuin se diplomi sanoi, krahvinen esitys. Katohan. Tässä vertauksessa herra on se nuppi, jossa ne höytyvät on kiinni. Ja ne höytyvät on johtolankoja, joita pitkin herran käskyt kulkevat alamaisille. Tällä hän haluaa ratkaisevasti osoittaa, miten monta asiaa herran on ajateltava. Mutta työmiehen puolelta lähtee vaan yksi lanka ylöspäin. Mitä nyt jotakin ohuempia lähiympäristöön. Niin nyt. Kun lakkotuuli alkaa puhaltaa,
niin ne höytyvät pölähtävät maaliman tuuliin. Älyvätkö? Minä annan nuppihöytyvän vähän levätä etussanomista. Tämä kun minulle selvisi, otin heti rokulia ja tutkin asian perinpohjin. Miten orvo ja katkeroituneen ja yksinäisen näköinen se nuppi oli, täynnä pientä koloa kuin haavan arpe. Ja minä jo arvelin, että millainen työmaa siinä on ennen kuin johoton tolokusti paikoilla. Mahoton työ. Se on siinä ja siinä, ettei paha veri pääse maapallon ala-asennossa valumaan aivoihin. Siinä tilanteessa. Ja kaiken sen opintourakan jälkeen, mistä ei saa rahaa penni hyrrää palkkioksi. Ja sitten ne meikäläisen opinnot. Häh? Mitkä opinnot? Kene? Sinun ja minun. Työmiehen. Enkä minä tarkoita kansakouluopintoja. Ei. Se diploomi kertoo, että herra käy kouluja tuommoiset 10 vuotta pitempään kuin me. Ja koko ajan ilman palkkaa. Mutta kun meikäläiselle, kun kansakoulu oot käynyt, saha ja kirves lyvään kouraa ja lähet maailmalle. Kulet maat ja mannut. Käyt savotat tulipalopakkasissa ja räntäsateessa ja joka penni on kirveen varressa. Koulu se on sekin. Tällaisella opinnolla on erikoisluonne. Kertyy käytännön viisautta. Tiedätkö mitä se on? Tiiä. Tai kerro sinä. Se on sitä. Että kun vanha kalttopääkettu juosta hipsuttaa rämeillä ja astuu omiin jälkiinsä. Polulla voi olla ketun rauta. Vai jos on lisäksi hyvä vaino, niin varmasti pärjää. Vai kalttopää? Herroilla on... No perkele. Herroilla on teoreettista viisautta enemmän kuin muissa. Siinä asia voidaan kuvitella yksipiipuiseksi haulikoksi, jossa on lukko epäkunnossa, niin panos voi tulla ampuja silmiin. Naama mustana, ruudista, herralla. Justiinsa niin. Mutta paras ja imelin viisauden laji on jälkiviisaus. Siinä mennyt tapahtuma kuvitellaan esiin tulevaksi ja sakilla setvitään, miten olisi parasta käyttäytyä. Siinä ihminen on viisaimmilla. Jälkiviisaa silmä on omassa paikassa. Se kahtoo taaksepäin. Siinä pitää olla reikä housun persissä, että näkee, mitä on tapahtunut. Miksipä ei, niin. Tavallaan maapallolla on liiaksi viisautta. Sitä ei jakseta aina käyttää, vaan se turvottaa nupupäät mustasinisiksi. Herralta puuttuu yleensä sellainen viisauden laji, jossa asia voidaan kuvitella elävästi, välittämättä teoreettisista seikoista tai käytännöstä. Mikä se semmonen on? No, vaikka Himalaja tänne. Havuka ja muurahaiskempän väliin. Niin se Himalaja. Se olisi mukava tehdä. Taikka nähdä. Niin kuin kaivon kansi. Minkä tähdenpä ei niin? No, sitten kotona havukassa. Kaikkea kanssa. Kehtaat teki isot miehet. Tekisitte jotain hyödyllistä. Ja vesi on loppu. Korjaisitte vaikka kaivon kanne. Eläpä Iita ärhenä. Me saatetaan tämä loppuun sitten korjata. Tämä loppu justi. Mistä se sen kaivon kanne? No se on rikki. Kai. Katohan.
Jos huippu on 9 kilometrissä ja luiska 11 kilometriä, niin se on sen verran loiva, että sitä voi kiivetä. Puut törröttäisivät poikkipäin rinteestä, niistä saisi hyvää otte. Suolla saisi neuvotella, kun siellä on harvemmassa puita ja maaperä ylejään liukkaampi. Mutta ei ne rupea herrat kiipeilemään 11 kilometriä ylöspäin. Senpä tähän ei. Siksi myös sinun kanssa vietäisiin ennen maalevyn nostamista kämpille ison kelun. Ja matkalle 11 kilometriä sinkkivairia. Ka minkä tähän? Oota, siihen vintturiaan pitää saada varmuussäppi. No. Jos käsi luiskahtaa ja kelu pääsee juoksemaan valtoimennaan, niin turistille voi käydä aika hullusti. Turistille? Niin. Tollarit pois. Sinä jäisit havukkaan. Rakentaisit koivulankusta tällaisen häkin, niin kuin pärekkori. Ja kiinnittäisit se häki siihen sinkin päähän. Ahaa, herrat ja turistit häkillä ylös, joo. Sinä ajasit havukassa turistit häkkiin. Ja minä muurahaiskämpällä veivaisin ne Rimpila ja Artun kanssa ylös. Vuorelle. Himalajalle. Killingit pois. Kämpillä tarjottaisiin juotavaa. Tiedät mitä. Taksa olisi 100 dollaria henkilöstä. Ja rahan tulolla ei olisi mitään määrää. Kun maailman turistit kuulisivat uudesta vuoresta, niitä kohta pölähtäisi havukan piha täyteen. Mitenkä se majoituskysymys? Mihin ne kaikki? No, minä olen tuuminut, että sellainen parempi väki, kuten miljonäärit, kenraalit ja hammaslääkärit ja ylejään enäpi kouluja käynyt porukkaa, ne saisivat havukan pirtin asunnokseen. Ja sitten aateliset, kuten arkkipiispat, markiisit, herttuattarit ja rehtorit, ne saisivat peräkammarin kortteeriksi. Ja kun ilmaantuisi varakuningasta, eli linnanpäällikköä, kuten paavia, heille minä antaisin omat vällyni käyttöönsä. Mutta atomisärkiöiden olisi paras pyörtää pois jo Kajaanista. Niitä ei täällä tarvita. Särkiään takaisin vaan. Entäs muu porukka? Sellaiset kuin neekerit, intiaanit, eskimot ja ihmissyöjät. Eli ylejään vaatimattomampi eläjä. Ne saisi asua heinäladossa. Ei ne kuitenkaan heiniä tule, kun sinä tohkerohana suosit niiden lepikojen kaluomista. Seinille kun löysi pahavia ja ylisille nakkelisi hevoskuorman kunttaa ja keskelle kamina lämmittämään, niin johan tarkenisi Afrikan poika. Afrikan musta poika. Viitakon kuningas. Ja hyöty olisi tuotanto. Sitä saisivat osansa rautatiet, hotellit ja kaikki. Ja jos hyvin sattuu, niin tekevät maantien tästä meidän ohi. Minusta se on epäkohta, kun saloasukas saa pintellä kinttupolkuja ennen kuin pääsee pyörän selkään. Ja helsinkiläisellä on jo oma omituinen joulukatus. Vaikka jos lie sillä tehty se katu, kun raitiovaunu tilanne on kestämättömässä jamassa. Saapi se olla. Vaan olisi se komeeta. Se Himalaja. Ja paavi. No täälläkö ne vielä tuhertaa? Eikä puukalikkaa ole haettu, että sais hellaa ruoka tule. Nyt liikettä niuksii, ukon rähkät. Ja heti!